Amerikoissa on ihan lainsäädännössä asti sanottu, että life, liberty and pursuit of happiness on jotain tämmöistä, joka on self-evident. Mitä ihmettä tämä tarkoittaa filosofisesti? Pragmaattisesti me ymmärrämme tietysti, että tässä on aika humaani ihmiskuva siinä mielessä, että siinä sanotaan, että jokaisella ihmisellä on oikeus elämään ja vapauteen ja onnellisuuden tavoitteluun, jossa tärkeää on huomata, että siinä on tajuttu, että ihmisillä on elämä, niillä on vapaus, mutta onnellisuus, it's kind of, kaikki ei saa sitä, kaikilla on oikeus tavoitella sitä samanaikaisesti. Tavallaan et voi tavoitella elämää, ja sitten jos kysytään, voitko sä tavoitella vapautta, that's kind of optional. Ja tämä on totta tai epätotta riippuen siitä, että kysytkö Saartrelta vai joltakulta muulta. Eli jotkut sanovat, että me olemme syntyjään vapaita, ja jotkut ovat sitä mieltä, että meiltä jotain vapautta voidaan poiskin ottaa, ja tässä syntyy sitten aika isoja eroja erityisesti eksistentialistien ja muiden välille. Mutta jos me ajatellaan tiedollisesti, niin mitä tämmöinen self-evident on? Kuulostaa tosi dogmaattiselta, eli jos me ruvetaan miettimään, että mikä filosofiassa on ollut hieno, on ollut juuri se, että ennen Sokratesta oli niitä sofisteja, ja sitten näitä sofisteja piti vähän disautella, että asiat eivät vaan ole totta sillä, että ne ovat jotain, vaan ne täytyy perustella, että miksi. Ja tässä tavallaan nousee just se, että mikä tahansa asia on just niin hyvin perusteltu kuin mitä ne argumentit jo tästä tukevat, ja jos argumentteja ei ole, niin sitten se on vähän tämmöistä tyhjän nyhjäämistä ja dogmaattista, ja se ei ole kaunis ja hyvä asia. No sitten täältä tulee joku tällainen amerikkalainen, joka lainsäädännössä asti tulee sanomaan, että self-evident. Mitä tää on? Onko tää jotain tällaista a priorista tai a posteriorista tietoa, vai mitä tää on? Ja mä sanoisin, että ei. Tää on kolmannen tyyppistä tietoa, eli voitaisiin sanoa, että tässä on tämmöinen knowledge but no inference tilanne, eli se on tietoa, mutta sen takana ei ole minkäännäköistä argumentistoa, ja silti näitä ei saisi jotenkin pitää tyhjinä perusoletuksina, vaan ajatellaan, että nämä ovat tietoa. Ja tämä on tämmöinen hyvin amerikkalainen tapa suhtautua tähän asiaan itse asiassa. Ja mun mielestä on hyvä muistaa, että jos me mietitään Humea, niin Humeillähän oli kuuluisasti se Humein haarukka, jossa hän sanoi, että jotkut asiat ovat analyyttisiä tietoja, eli ne ovat varmoja tälleen matemaattisesti, ne ovat a priorista tietoa, ja tämä on deduktiivista ja tämmöistä tosi tosi kivaa jeje. Sitten hän otti siihen haarukkaan toisen lokeron, jossa sanottiin sitten, että asiat ovat siinä a posteriori todennäköisiä. Eli nyt ei enää puhuta varmasta, vaan hyvin perustelusta ja todennäköisestä. Ja tämmöinen a posteriorinen tieto sitten oli esimerkiksi kokemustieto, mikä tulee tieteessä ja muussa vastaavassa. Ja jo alusta asti haasteena on ollut tietysti se, että tämä Humein haarukka itsessään ei ollut analyyttistä eikä synteettistä. Ja sitten me vähän kysytään, että jos kaikki, mikä ei osu jompaan kumpaan näistä haarukkaan, niin pitäisi polttaa tulessa, niin kuin Hume ehdotti, niin eikö tämä Hume-haarukka itsekin sitten vähän niin kuin haise vähintään kovasti barbecuoidulta? Ja vastaus on lyhyesti, että kyllä. Ja tämä on tämmöinen hyvin mielenkiintoinen kysymys, koska selkeästi hyvin monesti, kun me ruvetaan katsomaan näitä asioita, niin sieltä rupeaa paistamaan just se, että nämä konseptit, jotka lokeroivat toisia asioita, niin ne itsessään eivät sitten ole yleensä omien ehtojensa mukaisia, ja näistä seuraa todella, todella paljon vaikeuksia. Tämä vanha kunnon klassikko trilemmakin sanoo, että erinäköiset asiat joko päätyvät ikuiseen regressioon, tai sitten ne päätyvät kehäpäätelmään, tai sitten ne päättyvät tyhjään premissiin. Ja sitten me katsotaan tätä luetteloa, niin mä tiedän, tämän luettelon antaja ei itse ole onnistunut asemoimaan tätä hänen luetteloaan yhteenkään näistä kolmesta, jolloin tavallaan vaadittaisiin sen neljäs tapa asioita. Ja tämä on se, mikä tuntuu aina tapahtuvan. Ja tämä on semmoinen ongelma, mitä tavallaan säädetään ja hoidetaan monella tavalla. Ja se, mitä amerikkalaiset on tehnyt, on itse asiassa jotain, mitä mä sanoisin politisoiduksi foundationalismiksi.
siellä puhutaan tavallaan sellaisesta ajatuksesta kuin justified belief. Eli on uskomuksia, jotka ovat kuitenkin perusteltuja ja oikeutettuja ilman, että ne ovat minkäännäköisen tämmöisen analyyttisen tai tieteellisen päättelyn lopputuloksia. Ja foundationalismissa tavallaan ajatuksena onkin just se, että on joku tämmöinen määrä, tällaisia ilmiselviä perustotuuksia, joista sitten lähdetään eteenpäin. Ja yleisesti ottaen näitä on aika vaikea rakentaa näitä tämmöisiä perusteita, ja hyvin monesti niistä tulee äärimmäisen dogmaattisia. Ja jossain määrin jännä asia on se, että jos me otetaan tämmöinen rationaalinen päättely, mikä on ehdottoman varmaa ja deduktiivista. Jos me otetaan tällainen foundationalismi, joka nojaa mahdollisimman varmasti todennettuihin tosiasioihin. Kun me yhdistetään nämä kaksi, niin tuppaa tulemaan relativismia, eli sä ensin valitset ne sun maailmankuvan perususkomukset, ja sen kautta sä saat perusteltua ihan mitä sä haluat. Ja tavallaan se ongelma onkin just siinä, että puhdas rationalismi johtaa hyvin voimakkaaseen tämmöiseen tieto- ja totuusrelativismiin, missä tieto ja totuus riippuu täysin maailmankuvasta siitä, minkä näköiset perusoletukset oot sattunut valikoimaan. Ja tämä on jossain määrin tiukkaa, erityisesti Amerikoissa, koska tämä varmasti vaikuttaa asioihin, koska politiikka on valtaa, ja valtaan liittyy aina tämmöistä, sanotaanko, filosofista ja ideologista kikkailua hyvin monimutkaisilla tavoilla, ja se johtaa siihen, että jos siellä on ihan lainsäädännössä asti tämmöinen foundationalistinen ote, niin totta kai se vaikuttaa tavallaan siihen kansan filosofiaan, sitä, miten asiat hoidetaan, mikä on viisasta, miten asiat täytyy hanskata. Ja siitä syntyy tavallaan semmoinen hyvin hämärä tilanne, joka on erityisen hämärä mun kaltaisille ihmisille, jotka itse asiassa eivät kannata tämmöistä foundationalismia, vaan ovat esimerkiksi korrespondenssiteorian kannalla. Ja sitten tavallaan, jos me ruvetaan miettimään, että meillä on tällaista koherenssi- tai korrespondenssityyppistä lähestymistapaa, jossa monet kysymykset muuttuu itse asiassa puzzleksi, eli ne, mitä normaalisti oletetaan, ne muuttuukin semmoista, mitä voidaan ruveta ratkomaan, ja sitten niitä ratkotaan niillä toisillaan, ja näin niistä tulee sellaisia verkostoja, joista puuttuu semmoinen tiukka dogma, josta on pakko pitää kiinni. Niin, tämä on ongelmallista, koska tavallaan koko Amerikka on opetettu tämmöisen fundationalistisen asenteeseen, ja sitten ulkopolitiikan kautta se vaikuttaa myöskin Suomeen, itse asiassa koko länsimaiseen kulttuuriin. Ja tämä on tämmöinen vaivaannuttava asia, koska jo se, että on valittu, että on tämmöisiä sinänsä ihan kannatettavia asioita, elämä, vapaus ja oikeus tavoitella onnea, ja että ne on tälleen totta ja tietoa ilman perusteita, niin yeah. Ehkä niiden kannattaisi sittenkin olla jotain johtopäätöksiä tai jotain ihan sen takia, että sen jälkeen asiat muuttuisi enemmän debatoitavissa oltavaksi. Ja tämä on hyvin tärkeä juttu, koska jos me ruvetaan miettimään sitä, että miten esimerkiksi politiikka menee, niin sehän menee just sillä, että ei suostuta tavallaan keskustelemaan näistä asioista, koska objektiiviset tosiasiat. Tosiaan, kun me ruvetaan penkomaan esimerkiksi sitä, että arvokonservatiivi sanoo, että objektiiviset tosiasiat, niin hyvin monesti se, mitä se sanoo relativismiksi, on sitä, että jollakulla on eri foundantit kuin heillä. Ja tässä mä en sano, että vaihtoehtona arvokonservatiiviselle foundationalismille olisi liberaali, ei foundationalismi. Ei ne liberaalit ole menneet minnekään korrespondenssiteorian puolelle. Ne on kanssa foundationalisteja. Niillä on eri perususkomukset siellä takana. Ja tässä tavallaan ongelmana on just se, että määrittelemällä nämä perususkomukset semmoisiksi jutuiksi, joista ei edes voida keskustella, johtaa siihen, että se pystyisi hyvin vapaasti heittämään sitä, sinä olet paha relativisti, sinä olet paha relativisti, maailmankuvas maailmankuva. Ja seuraavaksi ruvetaan puhumaan jostain fucking intelligent designista ja jumalasta. Niin kuin jonain, jossa, jonka varassa koko länsimainen kulttuuri nojaa. The pillar, the center pillar. Ja tämä löytyy tosi laajasti kaikesta, eli Jordan Petersonilla on ihan samalla tapaa tästä foundationalistimista otetta kuin esimerkiksi Suomen Tapio Puolimatkalla. Ja se ei tavallaan ole mikään ihme, koska me ollaan läpiamerikoistuneita kaikki länsimaat. Ja sen takia kannattaa vähän miettiä, että ehkä roviolle on hyvä ottaa joku vaihtoehto ja hyväksyä, että hymin haarukka ei ole kaikki. Mutta ehkä se ei tarkoita sitä, että meidän pitäisi nyt vaan syödä mitä tahansa, millä tahansa, missä tahansa, aina. Vaan ehkä meidän pitäisi enemmän vaatia sitä, että hei, onko sulla itse asiassa todisteita esimerkiksi noille sun
perustalla oleville perususkomuksille, että minkä takia ihmisillä on oikeus tavoitella onnea. Ihan oikeasti mielenkiintoinen filosofinen kysymys, jota ei saa tavallaan poliittisesti kysyä sen takia, että se on määritelty suoraan lakiin. It's self-evident. No arguments needed. Problematic. Jopa silloin, kun nämä on oikeassa siinä, että nämä on arvokkaita asioita.